Meillä Fuelio Life-toiminnassa on unelmia. Me unelmoimme siitä, että meistä voisi tulla hyväntekijöitä. Me unelmoidaan siitä, että me voitaisiin olla viemässä apua vähäosaisille ja niille, jotka apua kaikkein eniten tarvitsevat, mutta monta kertaa ovat viimeisenä sitä saamassa. Me unelmoimme siitä, että vuoden 2011 lopulla meidän joukossa voisi olla 1000 nuorta ja nuorta aikuista, jotka toimisivat edellä mainittujen asioiden eteenpäin menemiseksi. Jotta unelmat toteutuisivat, niin vuonna 2008 haluamme panostaa seuraaviin asioihin. Ensimmäisenä haluamme panostaa laadulliseen kasvuun. Haluamme saada aikaan vahvaa hengellisyyttä, mikä näkyy siinä, että meidän toiminnassa mukana olevat ihmiset on ensinnäkin sitoutuneita Jeesuksen Kristuksen ja toisekseen hänen seurakuntaansa. Toisekseen haluamme panostaa verkostoitumiseen. Me haluamme, että jokainen meidän toiminnassa mukana oleva ihminen voisi löytää merkityksellisiä ihmissuhteita toisiin meidän toiminnassa mukana oleviin ihmisiin. Ja tämä tulee tapahtumaan Fuel Groups-toiminnan kautta ja myös erilaisten juhlien ja tutustumisiltojen kautta, jota me tulemme järjestämään tämän vuoden aikana. Kolmanneksi me haluamme panostaa vaikuttamiseen. Tämän vuoden aikana haluamme löytää vaikuttamisen kanavan niin tässä kaupungissa kuin jossakin puolella maailmaa. Me halutaan olla tekemässä hyvää ja välittämässä ihmisistä niin tässä kaupungissa kuin eri puolilla maailmaa. Neljänneksi olemme panostamassa taloudelliseen kasvuun. Se tarkoittaa sitä, että me ei haluta, että sentit ja eurot ovat sen kasvun esteenä, minkä Jumala haluaa meille antaa, vaan me uskotaan, että Jumala on antanut meille tehtävän ja suunnitelman ja siihen tarvitaan myös meidän varoja. Jos sä haluat tutustua vuoden 2008 toimintasuunnitelmaan paremmin, klikkaa alla olevaa linkkiä ja sillä sä saat ladattua toimintasuunnitelmaa omalle tietokoneellesi. Ja mä uskon, että unelmat on tehty toteutettaviksi ja toteutetaan ne unelmat yhdessä. Fuel your life to make a difference.